sun häviölle. Arki niitä sitten molempia vielä tulee sappalia umpe, jos tehansa ihan turhan tähän rupee. Mut silti on siis valas, mä en niinku suuraa niinku nää menee alaspäin. Mut silti tästä homma nauti, hummeli hummeli niinku muille soina sakset auki. Joten homma helta piilehti, siinä kohta mulla tähän ei oo kiirekki. Mutta silti tässä kohta hommat on tapetilla, ja moi kaikki hasardi sata kaveria. Mulle aivan sama onko teitä montakin, sen takia tässä kohta vie sun jalkitaksi. Eli homma kohta tässä kohta sanon sassi, ja etkä pääse tänään ylös ennen tonne backstaksi. Eli siinä kohta tyyllä aina kova, se on Sampo aina vetä, etkä sä tarvii mitä loma. Joten mä tiedän että mikä kertoo, ja toi purepäät se tiedä että se ei ollut helppoa. Mutta meitä kuron siinä kohta vertaa, mä oon voiton nimeen puren jo kaksi kertaa. Mutta silti tää tulee tapeteilla, sä heitit koko ajan valmiita läpi, et vastannut mihinkään entisiä kajon manereita. Mä heitän dubbilainen sinkki, niin mä pittu läskin, mä noukkimaan sen mikki. Jumalauta, et sä täältä saada puhero, MC-hän sä vasta vittu tyhmä joku bunkero. Mä kyl sä tiedät, meikä heittää täähän, tos poina se lukis Android, jos sä tietäis et se on sun päällä. Eli se ei vittu menis päälle, tiedät että silloin kun hasa heittää ensi ääne. Sä tiedät että loppu on lumpi menossa eikä aina meikä vittu peittää tornista huntikeno. Mä vittu meikä tuplaa se, ja sen jälkeen mulla keikkaa, että läski voi tulla tuplaa se. Ja sä tiedät et sun kantien meikä pano tää nyt vähän. Ja nyt tulee sulle matkan stoppi, osta tonni itelles puntille lahjan kortti. Jumalauta, meikä heittää taas ne, sun ympärille menis edes hulahula vanne. Joten vittu kuka sun riimestä tykkää, sä tiedät et jäävä sä oot tos DJ-stä tyhmä. Viimeinkään ryhtään, lykkään mä aina. Sä tiedät että jengi osas tykkää kun painaa. Ja vittu, älä edes tartu mikkiin, niin meikä pistää tän rumma vittu nartu sippiin. Mä tuolen tääl muutenkin ensi. Tää battle on sulle yhtä vaikea kuin vittu Cooperin testi. En susta ole tähän, niin kuin juuri sanoin ne vanhat läpät. Eli sinä etää juomaa meille, noin vanhat läpät voi Marko selventä muille tuomareille. Jos jo ennen vanhan katsonut battleja, sen takia mä en unohda vielä tota äskettä. Eli tässä kohtaa mä leikin hula hula vaan ne muijas viereen ja aloha baby. Ainakin sitten niinku sille niinku tarkkaa. Mut silti tässä kohta on siis osko, Suvi teräs vihka, tässä on mun kosto. Eli siinä kohta meikä tekee tästä helvetti, eikä tiedä mikä kuva Sampa alla pefletti. Mutta silti heitä riimiparia, olin väärässä, on käynyt kaksi kuukautta salilla. Kato tätä vartalo, kasvuta kartano, siinä kohta se on tulta varmaan sinne parkanoon. Mutta silti tässä kohta en mä ehti, mä oon 32 ja muijat pillu on ready. Se on rendi aina kun hasa tän setin laittaa. Kyl sä tiedät sä muuta haluta, trimit tulee hatusta. MC Sampo setti todellakaan vakuuta. Sit mä tuun naamaan tätä huoraa kiskoon. Hasat vittu voitti ja sä tietää tuoma Risto. Eli hei, kyl sä tiedät meikä että varmat lämmät joudut meikä vastaan. Sparra jäämä, sulla on rumma parta tänään. Koet on muokannut sitä yhtä. No kyl sä tiedät et yleensä sitä tykkää. Kunhan sä tulee lisää laittaa, niin kyl sä tiedät et joka vittu mesta, niin meikä pääsee sen sisään aina. Ja jumalauta Riime ja Kalle heiva, mulla ainakin vittu joitain kavereita. Ja jumalauta mä heitän tänkin ryhmissä, vittu läski joudut tulee tänne vielä yksinään. Mut ihan sama, annetaan se olla. Mä tiedät että kestää aina Kallella se polla. Silloin kun mä vittu rupeen lakaa, niin kyl sä tiedät että minne kaikki kelahansa varmaan upeast makaa. Jumalauta me ollaan veltoi miehi, mimmi tietää osoitetta jälkeen helta niemi. Ja sen jälkeen kun me tehdään sitä, kyl sä tiedät että mä en sit tekäs ehkä pitä. Ja jumalauta meikä sun tässä taitaa sit, kun oot hävinny ja maassa, niin voit haistaa vitu. Mitä vittua? Mä rakastun teitä. Fuck you all!
tällä rundin. Haluaisiko yleisö vielä acapella rundin? No se tulee. Ja saatpa aloittaa se. Ei, tulisiko joku aihe? Ei. Okay. Ei aihetta. Tätä hommaa en mä tällä hetkellä käsitä. Ota räpi SMin kamerakin silleen, sähän viet. Tarkin siinä kohta sitä vielä kuvaa. Voiton teille yleisö tänään lupaa. Mutta silti ei oo hepeneitä. En oo niinku Marko lupa teille kaikkia seteleitä. Mutta silti tässä vielä tarttea. Mä en tarvi tähän tulisi karkkeja. Mä isken niinku tulta sitten suussa. Sun hommat ne pitää pikkuhiljaa muuttaa. Eli siinä kohta mä heität varma vitsi. Edes Chelseassa ei mennä edes hazardiksi. Eli sitten edeni. Siinä kohta pidemmälle vielä kerkesi. Mutta silti tässä kohta homma chiika. Jumalauta, kato lätkäiläkään jalkapallon liikaa. Nyt ollaan sitten Suomessa aivan huoletta. Rupee tässä kohta sua vielä kuolettaa. Eli tässä vielä homma käsitin. Voit vaan kirjoittaa tohon, että hazardi hävisi. Ainakin niinku tohon lappu. Siinä kohta kyllä tiedän homma vielä pidemmälle sattuu. Eli siinä kohta mikä tulee vanne. Enkä tiedä miten potki niinku Van Damme. Mutta silti tätä en mä huijaa. Ja tää on hazardin näköinen muija. Jos sä tiedät, aina kun mä spittaan, mä heitä settiin komeet täällä. Puhutaan aiheesta, voidaan tulla lyömään sua tällä stopel päähän. Jumalauta, hei Hasa tälleen teki. Sun ainoa dietti pitäis olla jumalauta lähdevesi. Hei, mitenkis naijaa se? Mä tuun tänne sitä efektiivaa tuomaan. Sä haet energiaa pirist, kun mä haen sitä energiaa juomasta. Eli hei, meikä laittaa sut silti lattia asti. Sä tiedät, et sä meet mua vastaan tästä battles varpina katki. Jumalauta, tulee kalleta läppää. Teidän kannattaa tää tilaisuus kameralla tallentaa täällä. Jumalauta, kato ittees, kato kimmaas. Nekin haluu, et sä lähtisit vittuun täältä toko Savonlinnaa. Hasa vittu niin kova. Jumalauta, otetaan moikis kilpaa. Tässä on se anse, ketä vittu kaikki fiilaa. Finaali on tähänkin asti, että joka rundi arvoinen. Äijät räppäähän vittu hyvin. Ei se on hyvä battle, ha? Eiks tääkin oo sen verran hyvää ja kuitenkin finaaleja, että valitaan vielä yksi rundi. Yeah. Voi pistää ihan vittu parasta. Räppätte niin hyvin kuin ikinä pystytte. Jompi kumpi teistä on tänään rapin Suomen mestari. Me halutaan ainakin tehdä, että kumpi teistä on vittu kotiin tänään. Tätä homma en mä kestä. Ja se on aivan totta, kyllä mä tykkään juoda lähden vettä. Tästä lähin mikä tulee sitten se on paljon isona. Laino tätä päälle aika 150 kiloa. Eli siinä kohta laituma. Homma pilven päälle sitten vielä vaihtuma. Mutta täälläpä pitää teille nyt se tuoda. Ja sori mä oon se on mikä yllätys et sä juot energiaa juomaan. Vittu Janne menee tonne. Siinä kohta freestyle mulla tulee on se. Mutta silti heitä parasta. Vittu itse iso rapio sulla on jalassa. Herra Jumala, mikä narkku, kuinka ruumis attu tähän tarttu. Siinä kohta homma mahtuu. Mut silti en jaksa pilailla. Kattokaa äidit kun pojalla on enkelin kiharat. Mä tuun tän jutun lihan voimaan. Mä ainakin saan respektiin näistä meikä kiharoista. Ja kyl sä tiedät mä aine lykkään. Nää kiharat on just se juttu mistä naiset tykkään. Ne voi muuttaa jos ne on samaa mieltä. Hansa pystyn näyttää sulle tässä pahaa kieltä. Ja mä pesen vätessä sut ensi. Sun lempiruoka on rasva ja tukkeksit. Kyllä sä tiedät, Hansa droppaa näitä. Aina kun ne riimit tulee, pidä homma lepposana. Ja kyllä sä tiedät oikein, meikä vasta sä et oo rada. Etkä pysty ottaa. Ja sä tuut näkemään tuon väkkärillä, meikä rystyn kohta. Ja jumalauta, anna sulle Kalle kertoa. Maailmassa ei oo sulle olemassa tarpeeksi isoa rannekelloa. Mistä on kuullut jävä? Kyllä sä tiedät mun tiskiä tänään ne hullut räpät. Ja mä tuun sun tässä katkoon. Hei pidä ääntä jos Hasa menee tästäkin jatkoon. Pidä ääntä, niin mä lisään vään. Te ootte mahtava yleisö. Thank you.
Kyllä se on semmonen juttu nyt, kuulkaas rakas yleisö, että meillä on uusi rapin Suomen mestari talossa. Vielä kerran ääntä finaali!